Itse kävin D-Puebissa ehkä pari kuukautta sitten, jonkin aikaa joulun jälkeen, tulin koulusta kotiin. Olin kuullut koulussa luokkalaisiltani Akselilta ja Leolta juttua D-Puebista, tunnistajat tunnistaa, lyhyellä etsinnällä löysin oikean sivun, josta sain ladattua tämän D-Puebin käyttämiseen soveltuvan selaimen, ja hetken päästä olinkin jo surffailemassa D-Puebissa. Kulutin koko illan tutkien D-Puebia, olin ihmeissäni. Kun huumeita ja aseita myytiin niin avoimesti, olin niin varma täydellisestä anonyymiydestäni, että uskalsin vierailla lähes kaikilla sivuilla, myös niillä, joilla suunniteltiin rikoksia. Vierailin oikeastaan kaikilla sivuilla, joiden osoitteen sain käsiini, nukahdin koneeni ääreen, D-Pueb yhä auki, aamulla heräsin herätyskellon pirinään, olin yhä epämukavasti tuolillani. Mutta huomasin, että näyttöni oli kiinni, ei valmiustilassa kuten sen kuuluisi, sekä ulkoinen kovalevyni oli kadonnut, en vielä tuossa vaiheessa älynnyt pelästyä, lähdin kävelemään koulua kohti. Oli vielä pimeää, näin vastapäätä katua mustan, metallisen kiiltävän Mercedes-Benz-pakettiauton. Auton moottori oli käynnissä, mutta ohjaamossa ei näkynyt ketään, kiihdytin kävelyvauhtiani. Olin hieman myöhässä aikataulustani, koulun pihalla näin toisen mustan pakettiauton, tällä kertaa Nissanin valmistaman. En ollut nähnyt kenelläkään opettajista tällaista autoa. Tämän auton moottori ei ollut käynnissä, mutta vaikka yöllä oli satanut lunta, tämä auto oli puhdas lumesta, auton vierellä oli jalanjälkiä, en kiinnittänyt huomiota kuinka monen henkilön. Neljäs tuntini luokassa, jonka ikkunat olivat parkkipaikalle päin, loin katseeni tähän pakettiautoon ja näin kuinka ohjaamon sisältä kiilsi jokin. Kuin joku olisi tarkkaillut kiikareilla kohti koulua, pääsin koulusta kello 2 iltapäivällä, mustat pakettiautot olivat kadonneet niin koulun pihalta kuin kotini edestäkin. Saavuttuani kotiin huomasin oitis, että jokin oli vialla, tutkin, mikä häiritsi silmääni, mutta en saanut päähäni mikä se olisi voinut olla, huonekalut olivat jotenkin eri tavalla. Vaihdoin vaatteeni ja pesin käteni, jonka jälkeen avasin tietokoneeni, huomasin, että käynnistävalikossa oli Windowsin varmuuskopiointi viimeksi käytettyjen joukossa. Itse en ollut ikinä käyttänyt kyseistä ohjelmaa, tämä oli milloin pelästyin, ja ymmärsin, että kaikki liittyi vierailuuni D-Puebissa, pelästyin, ja yritin poistaa Torin koneeltani. Tämä ei onnistunut, sillä Tor oli jo poistettu. Huomasin, että työpöydälläni oli yhä pikakuvake Torin selaimeen. Tämä ei johtanut mihinkään, ja mikä kammottavinta. Pikakuvakkeen ikoniksi oli vaihdettu pääkallo, kuin varoitukseksi. Tämän jälkeen ei ole käynyt mielessä mennä enää seikkailemaan D-Puebiin. En suosittele teillekään.